Moi. Niin kuin tiedätte, niin täällä eduskunnassa on hyvin paljon vapaata aikaa ja kun se maakuntien ruokapäiväkin oli jo eilen torstaina, niin tänään mä kutsun sitten mun kaverin Adrianin tänne pelaamaan mun kanssa shakkia, niin saadaan vähän aika kulumaan. Natsi-Saksan diktaattori Adolf Hitler kirjoitti surullisen kuuluisassa Taisteluni kirjassaan seuraavaa. Saksalaisen Itävallan täytyy liittyä takaisin suuren saksalaisen emämaan yhteyteen. Mutta ei syistä, jotka johtuvat taloudellisista harkinnoista. Ei. Vaikka yhdistäminen olisi taloudelliselta kannalta merkityksetön, se täytyy sittenkin toteuttaa. Yhteinen veri kuuluu samaan yhteiseen valtakuntaan. Kuulostaako tutulta? Tämän jälkeen Hitler liitti Saksaan Itävallan, kun siellä kuulemma sorrettiin Itävallan saksalaisia. Ja myöhemmin hän liitti Saksaan Tšekkoslovakian sudettialueet, kun siellä kuulemma sorrettiin saksalaista vähemmistöä. Vladimir Putin on meidän aikamme Hitler. Hän on hyökännyt Ukrainaan, haluaa liittää sen suureen Venäjään ja Ukrainassakin kuulemma sorretaan venäläistä vähemmistöä. Hitleriä ei pysäytetty ajoissa ja me tiedämme, mitä kauhistuttavaa siitä seurasi koko maailmalle. Putin on pysäytetty. Ukraina taistelee sankarillisesti itsenäisyytensä ja vapautensa puolesta ja näyttää siltä, että ainakin nyt he ovat tässä taistelussa menestyksekkäitä. Tie rauhaan voisi olla se, että Venäjällä kyllästytään, sisäpiirissä kyllästytään tähän tappiolliseen sotimiseen. Siellä palatsikaappaus tehdään, kaapataan valta Putinilta, Putin laitetaan vaikka eläkkeelle. Ja sitten tämä uusi johto, jotka eivät valitettavasti ole mitään demokraatteja, voisivat solmia rauhan Ukrainan kanssa siten, että Venäjä vetäytyy. Toivotaan näin. Tappaminen pitäisi saada loppumaan. Jaha. Meillä Suomessa ja kautta maailman ihmetellään, että miksi Putin järjesti semmoisen näytelmän, että 4 Ukrainan maakuntaa järjesti kansanäänestyksen, jossa äänesti 99% ja kaikki halusi tietysti liittyä Venäjään. Mutta ei siinä ole mitään ihmeteltävää, koska Stalin, neuvostoliiton johtaja, jota Putin, entinen kommunisti, ihailee, järjesti aivan samanlaisen jutun kesällä 1940. Neuvostoliitto oli miehittänyt Baltian maat, eli Viron, Latvian, Liettuan. Virossa esimerkiksi oli pidetty vaalit, oli valittu uusi parlamentti, joka yksimielisesti päätti, että se haluaa liittyä neuvostokansojen perheeseen, eli Neuvostoliittoon. Arvatkaa, kuka sai Neuvostoliiton parlamentissa, eli korkeimmassa neuvostossa, kunnian tehdä ehdotuksen siitä, että Viro, joka halusi liittyä Neuvostoliittoon, että se hyväksyttäisi Neuvostoliiton jäseneksi. No sen tehtävän, kunniatehtävän sai tietysti Otto Ville Kuusinen, mun nuoruuden kommunistien ihanne tyyppi, tunnettu maanpetturi, joka ehdotti korkeimmassa neuvostossa, että Viro hyväksytään. Ja mitä sen jälkeen tapahtui, pöytäkirja kertoo näin. Myrskyisiä, kauan kestäviä suosionosoituksia, kaikki nousevat seisomaan, koko sali osoittaa kunniaa, kuuluu tervehdyshuhdahduksia uuden Eestin sosialistisen neuvostoliittotasavallan kunniaksi, Eestin vapaan kansan kunniaksi, Neuvostoliiton hallituksen ja sen päämiehen toveri Molotovin kunniaksi, kansojen suuren opettajan ja johtajan toveri Stalinin kunniaksi, myrskyisiä suosionosoituksia, yhä uudella voimalla kasvavat myrskyiset suosionosoitukset. Ihan sama näytelmä nähtiin nyt Kremlin suuressa salissa.
kaikki nousivat seisomaan, antoivat myrskyiset suosionosoitukset ja sitten lähti Neuvostoliiton kansallishymni soimaan, joka on nyt Venäjän kansallishymni. Ajatelkaa, tällainen oli se maa, se Neuvostoliitto, jota nämä mun nuoruuden kommunistit, taistolaiset, ihaili ja kannatti. Käsittämätöntä. Mä en saa näitä nuoria mitenkään ymmärtää. Vieläköhän Sinikka Sokkakin sanoi, että hän ei kadu mitään. Hei, metsä hakee sen paperin. Kolmas asia on translaki. Se liittyy tähän identiteettipolitiikkaan, se on nyt eduskunnassa ja yleensä mä en kyllä, jaha, otetaan vähän takas tuolta, noin lähti pois, noin. Niin yleensä mä en näihin identiteettipolitiikan kysymyksiin ota kantaa, mä olen heikoilla jäillä, jos niistä puhutaan, mutta pitää sanoa, että mä en ymmärrä, miksi hallitus ehdottaa, kiitos, mä en ymmärrä, miksi hallitus ehdottaa, että miehen pitää voida synnyttää. Sitä ehdottaa Suomen hallitus eduskunnalle, ja eduskunta tulee hyväksymään sellainen. Mä oon niin vanha-aikainen, että mun mielestä miehen ei pidä voida synnyttää. Moikka. No niin. No tämähän näyttää hyvältä. Ehkä mä sittenkin pystyn voittamaan sut.